Taivaan alla. Sinä, sä oot siellä. Kuka siellä on? Mursu. Onko siellä joku? Onko tuolla joku? Haloo? Haloo? Onko siellä joku? Anna pusu. Pusu. En mä näe ketään tuolla. Ei tuolla. Onko tuolla ketään? Hyi saatana. Pistää Simoni. Sen... Oi saatana! Oi saatana! Tää on vittu! Oi saatana! Oi saatana! Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Hey, hey. Hello. Yo, yo. Hey, hey. Yeah. Yeah. Tässä on puhelin. Oh fuck. Nyt meet sen oven läpi! Lyödä oven läpi vittu! Oven läpi vaan! Mennä saatana! Okei. Lisääkin vittu! Okei. Asta sä vittu! Mitä on vittu? Mitä toi jätkä yrittää tulla? Haista on vittu! En mä huutanut sulle. Mi vittu siitä? Rus! Minne vittu siitä? Suksi vittu, mä sanoin sulle jo. Mistä on vittu? Vittu kun ei kuuntele. Anna vaan. Noniin. Oho. Jäin. Seuraava pyöräilijä saa elämänsä kyydin tosta. Ei sit tuu pyöräile. Ei se pitänyt hajota tohon. Joni. Mä unohdin, että se oli lasipullo. Voi vittu. Okei. Se korki tippuu, se saatto tippuu, mutta...
Oi se satutti. Se on tuolla. Oi. Vittu sanka. Ui saatana. Ui saatana. Ui. Se on korkea nyt tossa. Näistä. Kone! Ala hajossa ainakaan. Tosta ei kauas. Se näytö pitäisi olla tässä. Se pitäisi olla tässä. Eipä ole. Voitko? Se on splitantoa. No ei helvetti. Ei hyvältä, ei hyvältä. Ja se Kimi. Ja ne joten kipiä. Siä. Onks täällä vielä jotain muut? Vittu sä näyt hyvältä tänään. Älä kaadu, älä kaadu. Tää vittua, älä läpi. Älä bossa. Snjavus. Noi. Se on se vittu hyvältä. Häh? Mitä vittua? Mitä helvettiä? Se on se vittu hyvältä. Täällä ei voi liikkua. Täällä on joku kemikaalinen asessaan. Se on vittu hyvä hajunen. En mä ymmärrä vittu. Mitä vittu? Se on vittu hyvä. Ainakin mulle se tuoksuu hyvältä. Mä kävin äsken tuolla keittiössä ja sillä vittu mikä paska tuoksuu. Haissu.